Markku, sunnuntai aamu, kello 10, pari tuntia jäljellä. Pikkusen vajaa vielä voi että. Miten meni yö? No, sanotaanko näin, että kohtuullisen hyvin, mutta oli tuskanen. Erittäin tuskanen, että tuossa just aamulla kaverille sanoi, että enpä muista milloin olisi näin raskas 24-tuntinen ollut. Että nyt on kovaa ollut kyllä, että jos pitäisi toinen vuorokas ajaa perään, niin ei tulisi enää mitään. Onko minkälaisia niin kuin fyysisiä ongelmia on ollut, onko kramppeja? Krampit ei ole, niitä ei ollut ollenkaan, ei minkäänlaisia juttuja vatsassa. Homma on ihan ok siltä osin. Ja energia on riittänyt. Eli kiitos teidän tuotteet, ne on toiminut ja toimivat. Mutta kuten tiedetään pyöräilystä, niin kyllä tämä takapuolen päälle käypi tämä homma. Että, no ihan vai. Että taas on pitänyt kehoa kyllä vähän huoltamassa. Että. No. Sanoin teille jotain, että oliko se 27 litraa arvioit, että nestettä saattaa mennä. Oliko se jotain semmoinen? Joo. Mitä luokkaa? Oletko pitänyt yhtään kirjaa? En ole pitänyt kirjaa, mutta sanotaanko näin, että ei ole riittänyt reilu tunti. Sanotaan, että reilu tunti, siis juuri näin, nyt alkoi jo backtia kato. Eli reilu litra tunnissa. Joo. Ja se on koostunut nyt silloin, että suurin osa on mennyt ekstreemeen. Joo. Kyllä. No mitäs mittari näyttää, minkälaista matkaa on? No kuule, minä yritän nyt sillä tavalla, että kiskasin tämä homma, että me päästään jonkun matkaa yli 800 kilometriä. Ja enempää en päässyt tällä kertaa. Mutta kunnioitettava matka sekin. No on se kuule pitkä matka. On se tautisen pitkä matka. Joo. Mitäs muuten se vatit näyttää siellä? No siinä on nyt vatit pyörinyt siellä 170 ja 180 välillä, että aika hyvä. Ja keskituntinopeus? 39 kilometriä tunnissa on. No se on reipasta kyytiä edelleen. Edelleenkin on tultu reipasta kyytiä, kyllä. Joo. Minkälaisia, pidetkö mitään taukoja tuossa? On pitänyt, nukkunut en ole, niin semmosia niin vessataukoja on pitänyt, eli käynyt nopeasti vessassa. Ja sitten näitä huoltotaukoja. Muutaman kerran on vaihtanut kuivat vaatteet päälle ja housut. No, rutistetaan tää vajaa pari tuntia. Niin me tehdään lisää vielä. Tunnelmia tuossa loppumetreillä. Näin me tehdään, kiitos.